kerro, että saapunut, mikä meininki siellä on, moni Donkey Place! Hei, hei, holo, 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 täällä on joku villi näköjään. Mikä meininki siellä on, tervetuloa mun kanavan pariin. Tilaa mun kanavan, jos tuus täällä päin. Täällä on täällä Fortnite Battle Royale-peliä squad-moodissa. Yksi on niinku Dexter, joku äsken auku mulle päätä, bro, älä auku mulle päätä, okei, okay, bro, shout out! Lossi, aka Bucket the Bambi, ja Finlandialin kanssa pelata tänään squadiin. Mennään ottaa pari niinku päätä, no. Mitä äijät, onks kaikki hyvin, bro? What's poppin? Yes, tultiin hakemaan. Jos sä tuus täällä päin, jos näet mun kasvun ekan kerran, niin käytä tätä koodia itemshopissa, se auttais mua ihan sikana. Ja tilaa mun kanava, kohta on 20 tonttu rikki, god damn baby. Kuka tuli mukaan samaa kämppää? Kuka tämä on tämä henkilö? Oh vitsi. Mä en pystynyt keskittymään. Bro, mulla ei aseet. Bro, mulla on vaan huono ase. Bro, I have no gun. Mulla on skopeta R. Oo, oh, mulla on metkit, okei, tää voittopeli. Tää voittopeli, mulla on metkit, bro. Miten teille kaikille menee? Toivottavasti teille kaikille menee hyvin. Minulle menee hyvin. Vaikka onks mitä asiat mulla? Sinne näet sulle. Sinne on off, bro. Sano jotain muut, mä en ois tullu, okei. Missä täällä? Mul. Droppa ammokin. Tos. Oh my lord, tuoppa sitä minitkin mulle, bro. Oletko sinä hyvä ystävä? Sinä olet minun ystävä, no. Mä nähdään sitä jotain. Mitä sinä haastaa? Mä sit mutesin ton äijän, et mä en kuule sitä äijää enää. Joo. Valitaanko kukaan? Aha, pumppu, älä ota sitä. What's up? Nyt se varmaan huutaa mulle. Aa, oh, tuntuu hyvältä. Ihana joku mun seuraajista giftas tän tanssi mulle äsken. Kiitos paljon sille, jos katsoit tätä videoa, niin shout out, big shout out, broda. Joo. Yks pumppu kyllä natsais. Yks pumppu natsais? Jaa. Yks headshot sun naamaa nähtäis tälle. Nyt on kyllä vähän. Jaa, kultainen snipu, bro. Bro, holo. Pystytä kiertoa, bro. Mä se näin, bro. Bro, se on Bambi! Holo. Mitä teissit toi oli? Voi muottaa ne. Alla, varoka! Kiitos. Puskupäivä, varkaa se on trappi. Monta trappia. Se kuoli, holo, se kuoli. Kattokaa tää. Jaa, jii. Tää ärsyttävä, tää äijä ottaa kaikki meidän. Kattokaa tää, mä trappään tän trappin. Miss on coordinations. Bro, se on Bambi, se lentelee palloilla, bro. Oleks me niinku sen näköisiä äijii. Hei, mä tarvin pumppu kuten. Täs. Mennään hakee sen nopea, real quick. Mulla on metkit backe, täs. Oh, mä missikin. Mitä? Vitsi, mä menisin mennä trappiin. Backe, voit sä heittää pumppu kuten? Ei, mulla on nolla. Bro, mä menen puskeen niinku solo things tätä äijää, tulkaa messi. Se äijä menee niinku viimeistä päivää karkoon. Backe, tässä on metkit. Se on vielä niin Bambi! Rocket takaisin, sä pilaat tän pelin tällä hetkellä. En mä pilaa mitään, bro, tässä on tällainen, oho. Sä pilaat tän pelin. Bro, älä huuda mulle, bro. Fitsi, mä meen, mulla on pakko hakea, bro. Yks kill on yks kill, eiks niin chatti? Missä oot? Eikö missä oot? Bro, sä meni vähän lentää, joo. Se on niinku meni tänne, olippi. Mutta Dokke taas, oho. Se meni käyttää rehtiä varmaan. Se on lovi, ampuka ilmasta. Sillä on ampuka ilmasta, se meni alastaan. Mä menis takas sinne. Bambi. Mennään luuttaa tää paikka, ihan sama. Mennään, sulle tulee joku dogi tänne, bro, you know. Hau, se tulee tänne. Mulla on kaikki hyvin, mut tässä vaiheessa, kun me edetään jengi, niin te voitte likee. Silloin kun tulee, aina kun tulee 1000 likee yhteen videoon, niin tulee samantien uusi video. Mä nyt on kellonen, että kuukauden aikaa laittaisin joka päivä yhden videon. Mitä mieltä ootte siitä? Ja sit copper drop, broda. Vaikke. Ai niin, sä oot jo käyttänyt metkit. Täällä on rifti sit täällä. Mut eiks tää mukaan äijä? Täällä on etua. Ai on. Tarvin pumpun. Ai siellä on joku äijä. No kiss. Wolf case, missä? Oliks se Omega? Joo. Oliks se Omega? Joo. Se oli se Bambi, bro. Älä nyt tiedä, oota mitään enää. Ei siis se oli Bambi, en mä sano mitään. Se oli Bambi, bro. Äijä huus nokis. No kai, bro, se on Bambi, bro. He was a Bambi. Joo, me vaan luuttaa. That was my plan, brother. Uff, heitä mulle toi iso bottu ja toi javikka, brother.
Aha. No, yksi iso potti. Gimme the gimme no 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 no. Gimme that. Tässä on joku. Se on Bambi bro, headshot oli siinä. Helma. Oh my god, oot sä tosissaan? Mitä? Siis oliks tää oikeesti niin Bambi? Bro, se kattoo ku Bambi mua, tiekkä. Sit mä olin silleen holo holo, wait a minute baby. Let me give you one headshot. Paradise ei oo ketään. Mulla on yksi sapattu. Bro, pistä kiertoon. Mulla on medkit, slurppii, kaikkee. Anna mulle, bro, miksi sä säästelet? Miss sä oot? Tässä takana. Heitä mulle boltammo, mulla on nolla. Heitä mulle boltammo. Mä tiedän, että sä pystyt droppaa tossa. Aa, täällä näin. Et sä tienny vai? En mä tienny. Nyt ei pysty vaihtaa ilmaskin, tiettekö, aseit. Mä en tienny sitäkään. Joo, joo. Uusi päivitys tuo tullessa ihanuuksia. Mitä äijä? Missä on? Tää siis tää Dexter, tämä äijä tässä. Me ei siis tunnu, me mentiin vahingossa filliin. Vahingossa mentiin filliin. Mulla on sitten aika vähän matkuun. No. Uff, lossille annettiin. Tää ei kätkää. Tää silleen, missä ne on? Aa, mä näen. Ataka, mitä sä teet sillä pallolla? Bro, nää on bambeja. Mä ois osunut tonkin, mut mä en halunnut osua. Kato kerran vielä, jos sulla on pokkaa, bro. Bro, yksi nokki, sit mennään puskeen, okei? Okay? Easy clap. Joo, yksi nokki, niin sit puske. Yksi on teks 9 osut tähän. Pusketaan sitten rohkeasti. Joo, puskepä. Yksi on tos. Mä en tiedä, onks niitä kaksi, ainakin kahden mä oon nähny. Kolme. Ah, kolme. Okei. Okay. Tässä 9 osuttu siihen kerran. Okei, tässä on hyvä. Täällä näin. 9-2. Oo, mä sain sen, jes, kiitos. Oo, tuntuu hyvältä olla täällä, tuntuu hyvältä olla täällä. Täällä on kultainen sniperi täällä. Lambakke. Uff, mä safkasin hyvin, bro. Heitä vähän, ei kun totki siis, heitä vähän luot, ei kun siis masku. Tässä. No. Minä haistan WW, you know? Missä on pallo? Minä haistan voittoa. Minä? Kultanenhan toi sniperi. Minä, droppa rohkeasti. Kuka kerkee? Mä oon tässä, bro. Miks lähet pellille mukaan? Los, jos sä annat mulle, ei vitsi, aloit. Alue tulee, täällä on rift to go, bro. 45 äijä jäljellä enää, bro, tässä tulee ihan sika hyvä matsi. Meillä on nyt ihan silleen ok se tappoi. Ei mikään niinku wow, mut silleen. Mennään alueelle, mennään saltiin. Let's go salty if you hear me, Dexter. I muted you, but you know. Salty springs it is, baby. Ah, mun on sako imsisi. Älä vaikka kiroile, mitä itsi? Sä kävelet kun dogi, bro, sieltä. Tässä on tällainen hyppy, totu sille. Mulla olisi kyllä ollut kyllä launch peli sulle, mutta tää. Tää Dexteri täällä fighttaa. Ai fighttaa. Lähden vaan tulee. Aha. Oi vitsi. Ah, siellä on muuta, mennään. Mulla on laispeli, mennään sinne. Okei. Mennään. Täälläkin on tappoi. Ei todellakaan, bro, meille halta tultiin hakee voittoi. Tappoi. Mennätkään, mua halta yhden. Siis on? No tossa. Kaksi vai vähintään. Vaan ben küfür etsem sanki anlayacaklar ne diyorsun? Anlarlar belki, mulla on Türk klasik atıyor biraz bro. Anlasınlar. Ei. Anlasınlar. Siis mikä tää keissi, haluatteko sitä puskea vai niinku, ne meni pallolla. Ui, chugi. Vanno. Ota kantoa, bro. Pallo. Ehkä tää niinku time, waste of time ehkä, en tiedä. Joo, nää on tuhlaa meidän aikaa vaan. No lähetään, bro, lennä ottaa tappoja. Ne lähti pallo, ne on tossa vieressä autossa. Ah, mä näen tässä. Siellä oli yksi äijä vaan. Kaks, toinen tulee takaa, ei oo palloa. Toinen on tässä. Kaks osuttu siihen bum bambiin. Meillä on 30 sekuntia aikaa osu jonkin kunnolla ainakin. Ai vitsi. Mä käyn nappaa se. Nyt on kaks täällä nappautu itsesi, okei? Okay. Jengi eiks revaa? Ammonen kutun. Varaa takana. Lokissa. Didis, yksi vielä. Yksi skidibombi enää. Hoito. Hyvää. Hoitakaa mun puolesta, bro. Niin, tuntuu hyvältä olla täällä päin. Tuot like odotetaan teiltä. Ja laittakaa myös kommentti teidän Epic-nimi, jos taatte joskus tulla kuvaamaan mun kaa pelivideoa. Ystystykö on ysmeilmä, okei? Okay? Kiitos. Joo, uff, kaikki kaktukset taakattu. Täällä on tää, ei tarvi lanspeliä.
Mennä häistä jotain on. Yes sir. Braa! No niin, bro, mikä keissi? 33 äijä elää, meillä on joku 10 tappoa yhteensä about. 9 tappoa. Ei riitä, bro, ei riitä. Mihin? Täällä on minä. Mä kantaa. Vähintään 20 pommi me halutaan. Vähintään. Vähintään 20 bomb. Mä en algemalla, ne. Mä voin ottaa. Mulla on 4 kannos muutenkin. Mulla on yksi kannos. Mulla on yksi kannos, anna mua tänne. Eiku, tuo satakaa mä ottaa ne. Tässä. No täällä on varmaan lisää. No niin, täällä on lisää. Mä droppasin tähän kaksi. Anna mä hänne, otan Allaa, mennään. Joku ei halunnut, että minä otan ne. Okei, mikä case? Tulkaa alueelle, rohkeasti me ollaan alueella. Where them people at, baby? Where them people at? Aha, salti, hemo on fightti, bro. Pulapataan kolmanneksi, liukkaa, mikä se on sana. Uff, niitä ammutti täältä. Jälkiliukkailevaa. Hassikki, mä en huuhun vahingossa. Meitä takaa. Oho, niin onkin, kato. Bro, me ollaan ehkä hotdogis, me ollaan hotdogis. Bro, me ollaan hodaris, mennä hakee nopeena. Noin bambe, bro, puskupäivä. Joo. Leikit noin bambe, en, no niin hyvä. Hei, täälläkin on yksi. Joo. Oho! 150 siihen, me on sun 100... Mie. Mie siihen. Mä menen äijä, se osuu mulle aika hyvin. Se on tosi lavi. Joo. No niin kuoli. Onni. Hyvä duuni äijät. Onks se chugi vielä? Ei oo varmaan. Täällä on epic pumppu jollekin. Onks siellä iso pottu tai slurppi tai jotain sinne päin? Ei. Okei, no mulla on campfire, voidaan käyttää semmonen. Täällä on myös droppi, voidaan lowkey hakee se. Tässä. Täällä on jotkut hakee. Joo, jotkut hakee. Saata. Näkymeet. No hyvä, näkymeet, äijä ampuu eikä näkymeet. No, vaan ne näkymeet, bro. Venätkää. Ne sai vissiin rippu. Vai sai. Ei, 150. Hyvä. Älkää olko noin aggressiivisi. Varo, ne yrittää kiertää meidän takaa, Varokaa takantkin sitten. Sataviis, puskupäivä, pusken tää jää. Mulla on molla hodis, mulla on hodogis. Lähetäänkö launchpadille? Ei tarvi. Ei vielä. Ah, tuolla on vuorella. Miten mä en osu nykää snipulla? Chatti, nyt ei kyllä mene snipulla. Se on tässä alhaalla. Lähtää kohtaan. Hurja peli tulos, hurja peli. Jos me päästään täältä, kaikki on hyvin. Hyvä pakke. Tää hyösi joku tappu ton. Annan. Onks se, antakaa minne. Tulkaa antaa minne mulle. Mulla on camper, laitetaan camper tänne, tulkaa. Ei mä kerrota, laita launcherin mennä. Anna mulle, heitä minne, joku heittää, no niin hyvä. Mä laitan launcherin. Heti tän jälkeen. Se avaa hyvää pakkoja. Laita vähän korkeammalle. Laita nyt. Mennään vuoren toiselle puolelle. Ei mennä vuorelle. Toiselle puolelle vuorta. Täältä rohkeesti vaan. Aavi jää ja mä jää. Amunni. Tiedätkö mulla näiden välissä me oltiin? Tiedän. Sen takia me ei menty sinne ylös. No niin, täällä meillä on hyvä meininki. Aha. Siis mulla on 5 HP vaan. Okei. Okay. Mennään dipataan pois. Tässä on porukkaa. Dipataan pois. Kaikkialla on porukka, tulkaa pois, atakan. Äijä, mä en pysty tulla pois täältä, kyllä nyt jees saa. Okei, mä tuun jää täältä. Takan pakke. Kuoli yks, se kuoli, ehkä nyt on hyvin.
Yks on täällä, yks on lossi backe täällä. Backe, backe, backe. Täällä on kaks. Täällä on vaan droppi mun, niin lovi. Backe, se on lovi. Kuoli. GG's bro, hemomatsi tulos, hemomatsi tulos. Me me luuttaa se näin, tarvitaan nami. Hyvä. Oliko se mitään nami? Ei. Sit vaan suoraan seuraavien. Hei tuolla, tuolla jengi, tuolla jengi myös. Juu. Excuse me, what the f... Miten mä en muka osunut tota? 105, 105, mennään puskee, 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 puskee. Kumpaan me mennään puskee? Tätä, tätä, tätä. Josta tuutte nyt. Aa, joku soittaa mulle. Täällä on chugi täällä alhaalla. Täällä alhaalla on chugi. Mä nokkasin sen. Ajattakaa mä nokkasin sen. 105 osuttu yhteen. Nokkaistu on, tuu alas vetää chugi, me mennään hakemaan sitä. Täällä on, täällä on chugi. Lähti padil, pelukuri. Ei mene kauaa. We got this sille. Bro, we got this. Missä on se chugi doktor? Täällä, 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 mie tagesin tässä. Atakan, mä tuun sun luo. Joo, mä tuun sun luo. Älä puske vielä. Mä menen täältä. No nyt voit puske, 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 puske. Eikä vetää chugi, mä tullaan ensi peli. Oh, kato, teamwork bro, teamwork. GG's, enää, enää kaksi äijää bro. Tässä vaiheessa, jos et ole vielä laittanut likeen, niin laita saman tien. Tästä tuli erittäin niinku oh my god peli. Niinku legit oh my god peli tästä tuli. No on tuolla. No on tän vuoden takana. Mulla on oikeesti kunnon siimi. Onks tuosta jotain? Mä näen. Ei oo. Alright. I see those. I see those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. Tuntuu hyvältä olla täällä päin. Mä näen tänne vuodelle tuolta takana. Tässä vaiheessa, jos olet tilannut mun kanavaa, niin tilaa kanavaa. Mennään 20 tonnia kaikkien avulla. Yes sir, baby. Oi vitsi. Mis nää? Mä kysyn. Mä rikoin niitten launchpadin. GG's in the chat, baby. Aattakaan pusketaan nää. No, bambei bro, nää. Jos ne ois puskenut meitä, ne ois ollut bambei, mut ne on bambei. Kun ne ei puske. Mä en tiedä täysin mun pointin, mutta no, on. Niin on bro, puskapäivä. Mä tapoin sen yhden, vitsi hienosti mä tapoin sen yhden. GG's mä tapoin, anna mä tappaa vika, anna mä tappaa vika. Oho, Bob Casey baby! Minä tuntuu hyvältä olla täällä jos sä tykkäsit tästä videosta, niin laita hei 20 pommi, sehän tuli sieltä, mitä mä sanoin, jos ei 20 pommi ei mitään bro. Monta tappoa teillä oli? Mulla oli 8. 5 ja Bakeilla oli näköjään 6. Seittämän. Tiedä mun kannalta tuus täältä, mä käytän mun itemshop-koodin Dokke taas, me nähdään ensi videon parissa tai streamin parissa. Päätin ilmoitukset päälle, se olisi peace! Yes sir!